No niin, tervepä taas. Meillä täällä savottahommat jatkuu kiivaana. Minä sain nyt tänne Reuskan kasumiehen niin pistelen niitä kasoihin. Puuta tulee niin helvetistä. Tääkin on sellainen metsä, tässä ei ole aikaisemmin mitään tehty. On päässyt vähän niin kuin riukuntumaan niin jätetään nyt vähän sakiampaa, jos joskus tulee vielä tykkylunta, niin ei sit taivuta niin pahemmin. Tuossa naapurissa oli oli se toisen syksyn raivattu, viime talvella sitä lunta tuli tykkylunta, niin se tuhosi aika iso alueen. Mut sinne olisi voitu vaikka tehnyt sopimuksen luokkitehtaan. Eli näitä vempeleitä hän niistä saisi. Tässä on kyllä aika paksu isokin puuta tuota. Nyt kun se saa valoa, niin lähtee kasvamaan. Joo, isäntä tuli itse tuohon kasaamaan, niin minä voin tuohon keskittyä tuohon sahaushommaan enemmän tuota. On siinä perkele vielä tuonne. Nyt melkein nyt on puolesvälistä hommat, on siinä toista hehtaaria vielä. Sitten on tuolla toisella puolella jonkun verran on tie toisella puolella, mutta sitä ei tiedä, tehdäkö sitä nyt tänä keväänä. Sitten tehdään myöhemmin. Puut loppu vai? Voi helvetti. Mitäs nyt tehdään, kun puut loppu? On tuossa kato puita, niin se voi tuohon. Ja sitten kun tuon nurin tuolta puhkasin, niin tuonne reun kasaamaan niitä. Joo. Elikkä myös näytä, mitä mä tarkoitan taivaltaminen. Mitä on taivaltaminen? Taivaltaminen on tämmönen, otat tuun ja sitten sun ei tarvitse kävellä, viskaat siihen lähemmin. Noin, minäkin olen tehnyt aina joskus, kun niitä kasannut. Mutta emme tuommoista nimitystä ole ennen kuullut vielä. Tätä sanotaan taivaltaminen. Joo, aina sitä oppii uusia asioita, kun vanhaaksi elää. Niin. Taivalta. Tätä sanotaan, että meillä päin ainakin se on taivalta. Täällä Missä Suomessa? Väntinkylässä. Niin täällä Etelä-Savossa tai Väntinkylässä. Ei meillä sanottu tuolla Lounais-Suomessa. Siellä Pernion seutuvilla. Se puhuttiin, Lauri Vuorinen on Perniö, sieltä mistä minäkin olen kotoisin. Lassi Vuorinen, niitä on veljeksi useampi. Niin on. Onhan sieltä muitakin kuuluisuuksia. Ja kuuluisa soprano, naislaulaja. Tämä Karita. Mattila. Niin. Mattilan sisaruksia. Sitten tämä Tarja Halosen, Pertti Arajärvi, niin se on sieltä samasta pitämistä minäkin kotoisin. Aha. Elikkä kuuluisuuksien kinteri. On, ja sitten sellainen vinassinero kuin sinkku. On siellä niitä, ja sitten tämän Pertti Arajärvi äiti, Terttu Arajärvi. Joo, joo. Se kuuluisa lastenlääkäri. Niin, niin. On niitä siellä kuuluisuuksia. Mm-hmm. Kovia poikia ne on hiihtämään. On, on. Saa nähdä sitten niihin kehityskaari, mihin kehittyykö ne siitä. No Vuorinen on nyt kyllä sen näköinen printissäkin aika hyvä on. Niin parempi jo. Joo, on se kehittynyt, mutta Hakolan ei kannata mennä. Hakola on taas sairaan. Niin ja sitten se on kova kaatuma. Niin joo. Minä sanoin sinulle, että talvisodassa ennen kaadutti, ei hiihtokilpailussa parane kaatua. Niin joo. Se meinaa pärjätä. Kaatui se Iilokin. Niin, niitä vahinkoja sattuu. Kun alkaa maitohapot jalossa painamaan, niin
väsy tulee, niin tulee tiukka kurvi, vauhtia on. Niin. Saa nyt nähdä, miten Kaisa tuottaa. Toivotaan nyt, että Kaisa pärjää sen. Se olisi ainakin nyt Kaisalle tuota onnistumisen. On se niin helvetin hieno urheilija Suomessa, pitänyt Suomen hiihtomainetta yllä tuota. Eikä turhaa se sit selittele ja sanoo suoraan, jos tuota ei onnistu. Niin. Eikö se näin oo? Näin on. Niin se on minuutti tuota ja huti, se on aika rankkaa tuossa. Joo, normaali matka. Semmoisen jutun mä voisin sulle kertoa, jos se kuuluu puhelimessa. Isäntä kysyy vasikalta, kuka voittaa miesten ampumahiihdon normaali matkan. Vasikka mietti vähän aikaa ja sanoi, bö. Ja niin sillä kävi. Johannes Bö. Johannes Bö, se oli hyvä. Oi jumala. Voi hetto. Se oli satana. Johannes Bö. Joo. Kyllä. Onhan se Pöö aika kova hiihtäjä. Näin oli voittu tuossa takaajossakin, mutta ranskalainen kuitenkin vei voittu. Joo, ne on jo kovia poikkeja. Miten sillä kauttaan nyt? No onhan jonkunlaisia hiihtäjä sileillä, mutta ei ole ihan ehkä sellaista kuin mikä vitos. Joo. Martti Furkaat. No Furkaat on, mutta ampumahiihtäjä. Missä se oltu se Furkaat? Eikö tuota ampumahiihtäjä? Ampumahiihtäjä, joo. Furkaat on ampumahiihtäjä. On siellä muitakin, voitti nyt tätä takaa. Joo, kyllä tällaista nyt tällä kertaa. Vielä vähän aikaa sahattava ja sitten tulee, että voi katsomaan hiihtoa. Kun ne kahteen asti. Niin. Joo. Tästä on vielä parikymmentä kilometriä ajeltavaa. Tuonne hirven salmelle päin. Joo, ura menee tuossa. Joo. Ei ole kauko. Tää on jo sopiva. Siitä voit ottaa tänne näin, niin tosta sitten kun mekaan tuonne päin, niin siitä on helppoa. Ei ole kauhea. Ja siitä tulee luokoa vielä lisää. Eikö ei tähän oikein. Tässä on tämä maasto, niin saatana. Se on ihan sopiva paikka tuli tuonne. Joo, kyllä. Vähän tällaista. Niin, montukkaista ja kiviä kaikki niin, saatana joo. Tuossa. Niin. Mut normaali talvena nuoka ei haittaa. Ei se haittaa, nyt kun ei ole normaali talve. Lunta ei just ole. Ei just ole. Lumet on sulaneet, saatana. En tiedä, tuleeko sitä lunta vielä. Niinhän me kyllä ennusti, että helmikuun lopussa alkaisi tulla muuttua sitä säätyyppiä. Tämä musta taas näyttää, että koko syksystä lähtien on tämä ilma. Jos se jatkuu tällaisena, sit perkelee tuonne kevääseen asti. Tämä on ollut. Näin se on ollut.